Siinäpä tuli tuota vieteltyä. Vieteltyä tuota itsenäisyyspäivä tai kansallispäivä, mikä se on. Se on 6.6. on täällä se nationalstagin. Eihän sitä ollut minne aijaa. No mäntytukkia olisi saanut aijaa, jos olisi ollut mistä aijaa. Mutta... No, kerkiäpä näitä ajella. Keväällä, mistä tein niitä ensimmäisiä videoita silloin, niin... Niin näitä juonto. Ja eikö mulla oli jo pumppu päällä. Samoja juontopuita aijaan nytten postista. Pino on ihan yhtä suora, mitä oli kun talvella purisi. Ei oo keikistelly eikä. Kallistelly. Lähtökahvit vielä. Nosturin lähtökahvit juo. Siitä kuppi tyhjäksi. Tupakkia laittaa tuosta palaa. Joo, sehän löytyi tämä minun tissiliivikamera, siellähän se oli tuota kelekan takarontissa. Sopiiko siitä henkilöä? Sopiihan siitä, jos siitä on joku haluaa ohi. Ai, tää on liikenteessä. Vähän jälkeen 5 on kello aamulla, niin tuskin nuo tuulimyllyjen huoltoukot. Vielä liikenteessä. Joo, se oli se 6 tukki. 6 pikkutukki videon kuva oli vähän tosiaan kehnolla. Tai se kuva on ollut laadulta huono, vaikka se tärisi. Tuommoinen siitä tuli tästä juontopinosta. Hyvin se pysyy suorassa, kun laittaa vain tuonne pinon alussa. Jääköhän mulla vähän liian taakse tuo auto. No. Äkkiähän niitä sitä katoaa, niitä kestää tätä. Perkele, kun niin kiukkalla. Saapi rojoota tuota ihan puolella niitä kyyttiä. Ei paina mitään. Milloin minä niin? Maanantaihan se oli, kun oli arkipäivä. 66 tonnia.
Katsotaanpa tuota, näkyykö tässä mitta tässä. No. Onko se edes päällä kakulla? No, pelasihan tuo äsken, nyt ei millään. Näe, että tuota, minkälainen siinä on. Minkä se nyt teki? No on se kyllä varmasti lähellä tuota. Nyt se löysi, niin näkee vähäkään, että minkälaista kuvaa sille näkee. Näkee kyllä mitään. Heti hyppyyttää ja renkuttaa, kun käänsi sivuun. Mistä me saadaan semmosia puita tuonne pohjalle, että ne tuota... Kovin taakse laittaa painoon. Minä otan nosturin matkaan ja menen ajamaan tuonne tehtaan pihalle noita koennippupuita. No nyt se tippu kun pyöri tuo. Ei hirmu takapainoon tarvittu laittaa. Tilatkaa kanavaa ja tuota, ottakaa tuo Instagramiinkin seurantaa, siellä on. Minä tein tuota eilettä siihen oman profiilin tälle YouTube-hommalle, ei kehtoa sillä omalla tuota henkilökohtaisella YouTubella tilillä siellä on. Kaiken maailman perhejuttuja sun muita tulee, niin tarvitsen niitä kaikille olla esittelemään. Semmoisen minä varmaan laitan tuota yksityiseksi sen tilin. Löytyy siitä tästä YouTube, no tietokoneelle jos kahtoo, niin YouTube siitä bannerin oikeassa alakulmassa on se Instagramin logo, niin siitä painaa, niin se menee sinne. Sinne Instagramin profiiliin. Ja. Sitten sähköpostihan on siellä. Sähköposti on tälle YouTube-kanavalle siellä. Aukaisee sen ikkunan, missä näkyy videot, ja siinä näkyy sitten ne videot sort. Kuvaa, eikö mitään sinne näkyy niitä tekstejä, yhteisöjä, sitten tietojasarake, niin sen tietojasarakkeen alta löytyy sähköpostiosoite. Siinä videoiden yläpuolella. Niin, tuota, jos tarvista on tuota, ottaa yhteyttä tuota, niin sieltä löytyy mailiosoite. En päästä muuta puhelinnumeroa, niin ei nyt kehtää laittaa. Sieltä ottaa yhteyttä, jos tarvitsee. Mutta on sieltä joku löytänytkin se, niitä on tullut muutamia tuota... Muutamia kyselyitä on tullut lähinnä tähän työhön, että miten pääsee Ruotsiin töihin. Sehän se on se yleisin, tuota, mitä kysytään, niin tuota, eihän se ole sen kummempaa tännekään se töihin pääseminen, kun
Suomeen. Ainoa tietenkin, että se kielihommat, jos menee tuonne etelämmässä. Tämähän ne vaatii ja ne tuolla etelässä niin näkyy olevan niin kuin, milloin minä tässä selasin noita ihan Googleen vaan kirjoitetta leidikään. Niin kirjoitin sillä vaan Googleen ja no sieltä tuli vanhoja ilmoituksia, ne oli viime vuoden puolelta tuon Södra-mehtäyhtiön työpaikka-ilmoituksia, niin siellä joskus kirjoittavat ihan, että pitää olla niin ruotsin osata ruotsin kieli puhua ja kirjoittaa. Että ne sillään tuota näitä. Minä luulen, että varmaan näin litilatijatkin takia, että ne ei pommita niitä viestijuttuja tai hakemuksia sinne. Että nehän nyt on oikein koskaan kovassa huuossa. Ollut tuolta niin sanotusti etelämpä. Eikä Etelä-Helsingistäkään. Ei hirmu tuolta kovassa huuossa on ne ukot. Onhan sillä pystyviä miehiä. Pystyviä miehiä, kyllä minä olen touhunut tuota. Etelä-Hesalaisten kanssa. Niin siellä on pystyviä miehiä ja pidetään vieläkin yhteyttä joidenkin kanssa. Ei ne kaikki ole, mutta voin sanoa, että se on ihan marginaaliporukka, joka on semmoinen. Johon pystyy luottamaan. Luottamaan eivätkä sooluille. Tahtoo niillä olla se kulttuuri semmonen, että se on se minä kulttuuri. Niin eivät oikein tuolla etelässä niistä tikkaa sille. No. En pysty moittimaan pinon tekoa, kun ite purukannut mä tätä. Ite ei juontanut kaikki tähän. Ei pääse tuota kirroille. Tossa noita puita sitten, niin se tahtaa olla, että se aukeaa niin paljon aina sieltä tippuu sitten noita puita, niin näin. Jos sitä hirveen noppelee kiinni menemmin, niin se on vähän noppeammalla kuin tää aukeaa. Sen tassaamisen takia.
Raitis on tuota keli, mulla oli kotona oli 0,8 astetta, näytti kotimittari pakkasta. Pakkasta vaan henkilövaunussa se näytti tuota 1,5 astetta lämmintä. Talopa yli. Tällä tuosta vähän painaa sisään. Jäin niin pitkä. Vieläkö siihen kehtaas laittaa? Mä olisin näkönyt, että se on nyt jotain. Joo, niin siihen työhommaan, niin jos minä olen siinä kirjoitin niin yhdelle jo eilettään vastaaksi, että että jos täällä tulee semmonen totaalinen kuskin tarvis, niin kyllä laitan varmaan videoa aiheesta jo. Aiheesta, niin siinä saa sitten itse kukaanenkin saa sitten miettiä, että ottaako yhteyttä tai ennenkö sen kummemmin ala kellekään petaamaan paikkoja. Saatan informoida asiasta. En sillä ala yksikään työvoimatoimiston tädiksi. Vähän sattunut tyveet tänne tielle. Aikava niin en minä kyllä taas laittaakin silloin laittaakin silloin, että se ei kaaju tielle päin tuo pino, että sulla lumeet niin on tyytyviä enää mitä nyt tielle päin. Ja eilettä oli vapaa päivä, niin minä tuon editointiohjelman kanssa niin kokkelin minä tein timelapsen videon tuolla ruohonleikkuun hommista tein, niin siihen laitan vaan kaikkea näitä videoelementtejä ja katon mitä sieltä löytyy sieltä editoriohjelmasta, kun katon puuhan takataan sinne pinon taakse, niin et jää siihen pyöriin. Mitä kaikkea sieltä löytyy sitä editoriohjelmasta, kun ei ole tullut isommista selattua niitä kaikkia valikoita läpi ja niitä vaihtoehtoja. Se on semmonen kuin Clipchampi on nimeltään. Se on, löytyy Windows Store vaan mikä se on. Siinä on ilmaisversio on, sillä minä aluksi tein. Mutta sitten siellä ei oikein paljon niin musiikkia ja tuommoisia oli, jos haluaisi ne ilmaisia niitä musiikkipätkiä, mitkä menee YouTubellekin läpi,
niitä ei hirveästi ollut. Ja mitähän siinä muuta oli niitä juttuja. Jotta grafiikkajuttuja oli kans, että ei ollut semmosia tarvittavia sen ilmaisversiossa. Niin minä otin sen maksullisen sitten sen joku. Onko se 100... Mitähän se ruunuissa? En minä kahtonut eurohintaa, mutta se on joku 130 ruunua, kohan se oli. Kuukaudessa niin ei mikään niin hirmuinen. Kahtoin minä sitä Adoben sitä videoeditoria, vaan herran ja aikaisekkat oli. Oliko se, että sitä ei pystynyt edes irti sanomaan ja sehän maksoi kuukaudessa. Vuodeksi, kun se piti tehdä niin, että se oli mussi. Niin jos minä käsitin oikein, se oli jotenkin niin vaikeasti minusta selitetty se. Ne maksulehtohommat siinä, niin... Minä ajattelin, että tämä tuolla tehdään. Ja kun se on vielä suomenkielinen, niin... Suomenkielinen yksinkertainen käyttää. Minä kokkelin sitä, mikähän se oli. Da Vinci Revolveria vaan. Englanninkielinen ja jotenkin niin monimutkainen tuntuu käyttää sitä. En ottanut sitä sitten. Jaksa alkaa editoijassa enää miettimättä, mitä se tuo tarkoittaa suomeksi. Siinä on niin hienoja sanoja. Niin mennään tälle. Tämä on vaan ainut, että se tarvii tämä Clipsompi, niin tuo nettiyhteyden siihen lattaushomma. Ladataan tuota koneelta kuvia siihen. Siihen. Eritonti ikkunaan, niin vaatii sen. Nettiyhteyden ja sitten pitää ladata vielä. Kun on editoitu, niin ladataan vielä tietokoneelle ja siitä sitten YouTube. Tai pystyy sen suoraan YouTubeen niin laittamaan, mutta tuota... Minä olen koneelle ladannut ensin sen ja näkee tuota... Tai saa vikahtoa sen pätkä, että minkälainen siitä tuli. Pätkän tuonne keskelle menemään, kun oli tuonne. Ei tuo ärvetä tolopa ulkopuolella. Kumminpäin sinne pitäisi laittaa. Ensimmäinen kuukausi tuli niinkö täyteen nyt tässä niin sanotusti tällä kaupallistetulla kanavalla. Oli kyllä ihan positiivinen yllätys, että tuota niinkö tämän tulopuolen kanssa, että niitä ollaan
nyt alkaa erittelemään, että jos se tulee joskus joku kauhean hankkeen. Alas sanomaan niitä, mutta tota, kyllä näitä kun vaan kehtaa tehdä ja nyt varsinkin kun ei vielä tilaajia ole hirveitä määriä, niin joutuu vähän niinku massatuotantona tekemään näin, että tosiaan videoita tasaamme niitä katselukertoja sinne, niin ei tämä niinku sillä on huono homma ole, kun kehtaa vaan tehdä. Ei tämä kuvaushomma tietenkään ole siinä mielessä, että vaikka verran tuohon alas kuvaamaan vai ja höpöttelee vaikka päivän asioita tai höpöttää sitä, mitä höpöttäisi normaalistikin lasta tässä. Eli haukkuu pinoja ja toneen miehiä ja muita. Sekä työllään vaihe on se editointihomma. Editointihommat tekee kuvaa vaan mahdollisimman valmiiksi nämä videot, että ei tarvitse tuota näitä alkaa hirveästi pätkimään. Ja muista, että kun alkaa kuvaamaan, niin ei tuota, heti kun painaa virtanappi, niin ala puhumaan, että siihen pitää jättää se parin kolme sekunnin tyhjä pätkä video alkuun ja loppuun, että tuota. Ennen kuin tuota. Ennen kuin puhuu mitään. Se on sitten editoidessakin helpompi. Hyvän pituisia puita ja teitä panoo tuohon etunipun pohjille. Pannaan tälle näitä pätkiä. Jos tälle noin harrastus on tämä siinä mielessä, että ei tästä nyt palakkaa pysty itselle sillä laskemaan vielä ainakaan tästä hommasta, että lähinnä vaan tuo kalustopuolen kuoletus, että saa minua. Saapi kuitenkin ne kamerat ja mikrofonien hintaa vähän kuoletettua. Mutta jos tälleen tätä vauhtia tekee näitä videoita, niin ei nämä on nämä parin kuukauden homma, niin nämä on on maksettu nämä. Ja siinä voi tuota vähän jolla oikein uteliaisuus iskee, niin kirjoittaa Googleen, mitä nämä maksaa. En ala niin sillä salasena pitämään tätä hommaa. Siinä mielessä, että en tietenkään ihan tarkkoja rahasummia kerran, mutta eipä se ollutkaan sen tuota vakavempi homma, kun muistikortti tuli täyteen. Jos ei virta loputtaa ylikuumainen, niin muistikortti olisi muistanut eilen nollata sitä, kun mä siirin tuun. Tai nollata, kun poistat tuosta kortilta noita videoita, kun siirsin tietokoneelle. Tuota, sen vakavempaa on. Niin mitähän minä sanoin, että niin, tästä hommasta, niin oli positiivinen yllätys oli tämä, että tuota. On kuitenkin tullut katsomiskertoja ja enempihän niitä saa tietenkin tulla, jos meinaa. Se on se, drone on niin seuraava haave, että kunnollisen droneen saisi. Perkeleen pätkiä.
droneen saisi touhuttua kunnollisemmissa on tuota lentoaikaa, että se saisi ainakin sen 40-45 minuuttia, jos sille saisi tuota... toiminta-aikaa, ettei tarvitse välillä akkuja vaihella. Nekin kuitenkin maksaa tuota paperirahaa, semmoset vehkeet, kun alkaa hommaamaan. Täällä ei oikein saanut kaivella näitä tienlaita, joka siinä kulkee no tuulivoimalla. No. Virtakaapelit menee kuulemma tuonne muuntamolle. Niin. Ei saanut ainakaan ojanpohjia kaivaa. Tuskin ne tällä tienreunalla. Se voi olla semmonen tärsky. Semmonen tärsky, että tuota... saattaa joku sulakekin palla. Tasallaan noita puita, että ne yrittää kaikki tuolla. Panko. Tuossa katon tuo, ottakaa muuten seurantaa tuo Tikkasen Timber Truckin. Tekee kans videota tuolla Oulun suunnalla, niin sieltä katon, niin se puhuu siinä, että ei tuota noita nosturin tuota telinettä, elikkä mihin lasketaan nosturin puumi tuohon tolokkien väliin. Ja ei mukaan semmosia saisi olla tuota. Tuolla uudella biotuotetehtaalla, kun se robotti purku siellä. Sehän tarkoittaa sitä, että se meille ei pitää apupankot ottaa pois. Tästä vehkeestä. Mennään melko leikkimiseksi kyllä se purku homma. No sehän on vaan semmonen homma, että ei se mehtä irtiä autolia ajattele. Ajattele ikinä. Ei sikäli tullut yllätyksenä tuo homman. Se pitää tuota... Pitää eri autolla sinne ajaa sitten, jolla ei semmosia ole. On kyllä ehdoton laite purkuhommissa tuo apupankko. Ja niillä pitää kyllä olla muuten jo tuo apupankko tuon painojakkaaman takia, että se tulee tuohon runkoon paino oikein. Sehän on niin sen oikeastaan tärkeimpiä tehtäviä sillä on tuo rungon tukeminen, kun ei tolppia on.
lastaamisen helpottaminen, niitä ei tarvitse kytätä, että onko ne pankolla kaikki tuo pohjapuolta, kun se rätkäisee vaan menemään tuonne päälle. Käykkähän tosiaan ottamassa lapsen kanssa. Sieltäkin löytyy kontenttia Pohjois-Suomen ajosta sitten. Laitanko minä tähän videoon sen. No, meneepä nyt. Siinä on tuota. YouTube-saneeli. Käykääpä ottamassa tilaukseen. Jaa, onko sun kahto? Ei tainnut olla vielä tonni. Saa vielä tonnin täältä ja pääsee tuohon kaupallistamishommaan matka. Ne on täällä. Kun se sanoo se aara-äijä silloin talvella, että ne saattaa olla hyvin niin pinnassa ne kaapelit. Täällä on vaikka, että helvetti voi olla 10 sentin syvyydessä tuossa ajan pohjalla. Että ne on kunnon vesisatteen jälkeen, niin näkyy sillä ne kaapelit. Vähän sillään niinkö kaapimalla ottaa, puristaa kouraa kiinni ja työntää yletintäkö tuota taittopuomia vähän kauemmas, se menee tasaisesti tuo kouran leuka tuolla. Lunta. Tuo se on jännä, että sekä jääpi poikittain tuohon puu, niin se ei varmaan lähe sitten. Sitten kun pitäisi saada pysymään, että pysyy nyt sen aikaa tuota, mitä saa tuonne kuormaan vietyä puun, niin ei varmaan pysy, mutta noinko sitä ei tarvis olla, niin ei varmaan tipu. Missä se oli se yksi puu? Ja tuohon se pitää tuota onkia vielä tuo yksi. Yltääkö sinne? Justiinsa ylti. Minä ettei tarvi alkaa vipuamaan sitä pois. Asti tuosta.
jonnekin mielinho. Minne lii menny? Tuossa oli vähän tarrahautumia oli suunnitteilla, minä tuon. Me ajattelin, että vähän tulee se. Tulee se uus käytetty auto, niin. Saas ikkunaan laittaa tuota. Ikkunaan laittaa tuota semmoset ikkunatarrat. Mainostukseksi, kun minä en muistanut. Minä niitä aikaisemmin tilasin, minkähän minä tilasin. Instagramia varten, vaan mihin minä tilasin. Mä TikTokkeen niin kuin kokkeeksi tilasin silloin. Eikö TikTokkihan se taisi olla? Minä että minä TikTokkia alan tekemään, vai en minä siellä oli jotenkin semmoinen. Semmoinen, että tuota niin sinne, että TikTok-tarroja tilasin niin jo. Tää alan tekemään tällä samalla nimellä silloin pari vuotta sitten, mutta tuota. En minä siihen sitten alkanut, minä tuota. Se jotenkin tuntuu semmoiselta vaikeammalta alustalta se TikTok. Se on. Tai vaikea nyt sen vaikea on, mutta tuota. Se pitäisi sisältö olla jotenkin erilaista sinne, ei se ole tämmöiseen työpäivän kertomiseen oikein soveltuva alusta. No, missä se toinen toloppa tuohon meidän? Sitten semmonen paikka, minne pystyy noita. Joskus tulee semmosia niin sanottuja mitä vittua tilanteita. Semmosia varten. Tai semmosia on parempi oikeastaan. TikTokki tei se tämmöseen sisältöön niin soveltuva alusta. Vaikka sinnekin pystyy puolen tunnin videota laittamaan. Puolen tunnin videota, mutta kun se on sitten rajana on tuota se videon koko, se ei saanut olla, oliko se ei yli 2 gigaa ei saanut olla tuo tiedoston koko, niin se ei se laatu on mikään hirmu hyvä. Ja taas jopa olla tekijänoikeusjutut, niin vähän tuota tarkempia siellä. Ne on ne kyllä YouTubessakin, mutta tuota. Mä eilen laitoin sen
sen ruohonleikkuuvideon, mikä editoin, niin kokkeeksi sinne, niin heti poistivat äänet siitä, vaikka oli tuota ilmaiset äänet. Kyllä pitää tältä heidän kautta tulla ne äänet ilmeisesti. Väärin tuo kettin etuviisto, niin täällä on saattu kovin tuo koora tuonne väliin. Menee tuonne sisemmäksi, kun tuo vettä satamaan oikeasti. Perkele, ei kyllä tarvitse. Lämpiäs tuo ili. Lämpiät ennemmin tuo yli. No niin. Katsastustarra on, se pitää olla tuota... se pitää joka vuosi tuota käydä katsastus. Se on tuossa, täällä on lähin... No on niitä kiertäviä katsastusmiehiä kanssa, mutta tuota... Lähin on täällä, niin Opus Bilproving on tuolla Kaaliksissa. Kaaliksissa, niin siellä ollaan tuota... käytetty nosturin katsastuksessa, eli ne kahtoo vain. Tai se on semmoinen niin tarkistus, vaan että hytin tuo hätälasku toimii ja sitten kahtelevat vaan vähän, että eihän nosturiteline ole tuota ratkennut mistään. Ja... mitähän siinä oli, hätää se snappi, että toimii ja semmoinen vähän niinkö, kohan kahtelee vai? Onhan se vissi ollut tuo mikki päällä. Minä ajattelin, että tuo signaali niin näkyy huonona tuossa. Minäpä siitä vieterit nousee. Tipahti mulla, kun osuu tuolla. Sitten se on tuolla se pätkäpuu hipasi tuonne toloppaan, niin se nosti tuolta tuon. Täällä on kaikki, niin pitää ollakin. No, mikä se nyt?
Viesti. Jaha. Tuonne meidän auton tuossa, minne juonnettiin tuonne kylätien varten niitä puita, niin on hakemassa siinä. Laittava viesti. Eikö minä mulle auta? Että löytyy vielä tukkeja, jos tarvii. Joo, se olikin irti. On se alle ajosuoja ja pysynyt. No siitä minä. Minä silloin kettingit tarttu tänne. Tänne rakkoon. Se nousi vähän ylöspäin. Mulla on sitä videoa, minä oikasin niitä. Siitä löytyy videoa, niin minä en laittu tuohon vaikka pätkiä. Oi joo, siitä kun olipa niin rumasti. Se ei ollut sillan niinkö mitään muuta kuin se oli näin kallellaan vain. Se oli vähän hölmön näköinen kahta takkaa päin. Heti pisti silmään, kun ne oli nämä lankunpäät oli eri tasalla kuin tuolla kaasuja. Oho, siinä vielä useampi kuor. No joo, minäpä teen lähtövalmistelut, niin katsotaan paljon sisään tuossa. Jaha, lähetän mä tuot. Tehasta kohti, siinä tuli vähän ruisrohellin puoli puraastua ja kahvikuppa. Ytmäenvaara Windcraft Park. Karjostanpa siinä, että tuota. Ollaan tuota ulostautumassa täältä. Jos siinä sattuu joku hurja ajaa. Viime kesääkö se on? Viime syksyä, kun milloista ajettiin täältä? Rohki reilusti, niin puottaa ne huoltoukot täällä menemään niillä huoltoautoilla. Se on ensimmäisen lumien aikaan tuosta pinojen takkaan lähti se tie, niin sinne vaaraan kiivettiin ja sieltä ajettiin. Ja sehän oli nolla keli ja 20 senttiä tuli märkää lunta ja nollassa oli keli. Liukas kuin perkele tämä ura oli. Pyöräkoneen mies kävi hiekottamassa sitten, niin se otti tästä. Tästä tuota, onko se 032 tämä? Joo. Niin se kävi siihen kovan polanteen päälle tuota ripottelemassa. Hirmu huuto niillä asentajilla. Särkkyy henkilöautot, että tuota. Tuommoista tuota laitettu tuon hiekotusmateriaali. Pakko ei ollut. Ei ollut muuta mitä ottaa, eli pakko saada tuolta sen vaaran ja sitten tuosta nuo risteykseen tuo lasku ja sitten se nousee vielä sinne risteykseen. Se on melko raskas kääntyä tuota.
raskas kääntyä siitä tänne oikealle päin tuosta mehtätien risteeksi, niin saa talvella hyvin niin hyvässä hiekassa olla se. Se on se ei nolla kelillä siitä lähde liikkeelle. Siinä vissiin laitettiin tuota... Onko ne vielä liian halampaa sähköhinta kuin... Sammuttivat tuon myllyn tuosta. Juuri ja juuri pyörii. Siivet tuossa, onko se sitten, että sen tuulen suunta kääntyy, niin nähdään tuota... Minun mielestä ne pysähtyy nuo... No. Pysähtyy nuo voimalat ja sitten niinkö kääntää sen tuulen suuntaan. Tietysti niin se minä olen käsittänyt jo mitä on seurannut. Ainakin tuolla Halstaviikissa oli silloin. Eihän se, jos se tuulee, niin sehän tuulee hyvää aikaa aina samalta suunnalta. Halstaviikissa tuolla etelässä, kun tämä Holmeni omia mettiä ajoi, niillä se oma tuulivoimala siinä. Niin. Siinä kun ajen, niin minä seurasin niitä. No sehän ottaa hyvää aikaa, kun ne pysähtyy nuo tuulivoimalat. Niin. Sitten kun tehtaalta lähti ajamaan, niin pinolle ajoi sinne jonnekin voimalan juurelle. Niin se, tuota, se alkoi se humpsutus kuulumaan ja se kääntyi se konehuone sillä ylhäällä. Ja kuormantekijä kävi viemässä siihen tehtaalle kuorma ja tuli takaisin, niin se lähti taas pyörimään sen voimalla. Biile. Informoidaanpa muit. Heti kirjoitusvirhe. Luin, että olen poistunut keskuudestanne. Ei siinä oo pahin. 28 on auto ja kärry on 39,5-40. Otan nää veron pallautuksien maksupää. Eiku maanantaa aamua, oliko aamukahvia joo, niin se tuli tuonne. Sinne sovellus, mikä se on. Kivrahan se on. Ne mahtaa Suomessakin toimia se Kivra. Minne tulee niinkö... verotus ja... Tai tämmösen niinkö viranomaiskirjeitä tulee sinne. Ja saapihan sinne laskuja ja muita. Sinne tulee mulle auton vakuutukset. Ja elikkä se on semmonen niinkö laskupankki. Niin. Ja sinne tulee sitten niitä ilmoituksia sitten viranomaisilta. Niin. Aamukahvia joo, niin ne tulee aina aamuyöllä ne. Ne on virastojen ilmoitukset sinne, niin kahto, että nyt on nostettavissa tuu veronpalautukset sieltä verotililtä. Eli täällähän toimii tuo verohomma sillä, että kun veroehdotus jätetään, se tulee joskus. Se tulee maaliskuun puolessa väliin suunnilleen. Olikaan sitten 15.3. kun sen pystyy alkaa tekemään. Korjaamaan sitä ehdotusta, jos on korjattava, niin netissä pystyy sen tekemään ja tuota no ei sillä nyt kun lisätään vain tai lisää joku tarkistetaan vain ja siellä jos on tarvi, niin sitten sarakkeisiin niin lisät sinne jos on tarvista ja
Ja joo, se sitten lähetetään, se on onkaan niin kuin toinen vaan 3. toukokuuta mennessä, kun se pitää lähettää se ehdotus takaisin. No minä olen heti, kun se on tullut sinne verotilille se veroehdotus, mikä nyt tekee korjaamassa sen. Ja niin se on tullut sitten veron palautukset on ollut kyllä tässä kesäkuun alussa, niin kävin vaan hyvissä ajon tekemässä sen. Niin se pitää sinne mennä sitten pankki ID:llä kirjautua sinne veropalveluun ja tai niin kuin semmoinen kuin skattekonto ja elikkä verotili ja sinne kirjaudutaan ja siellä näkyy sitten niin kuin actual saldo, elikkä se on tämänhetkinen saldo, mikä on jos se on lussaa, niin silloin tulee palautuksia ja miinuksia, niin joudut maksamaan. No lussallahan se oli ja niin sieltä vaan siellä on pankkiyhteystiedot on laittanut, kun on kirjautunut siihen palveluun, niin sieltä vaan sitten pystyt ottamaan vaikka haluamasi summa, että jos et halua kaikkia ottaa, niin jätät sinne verotilille, niin jos tulee semmoisia hommat, että joudut maksamaan jotta lisäveroja tai tuommoisen, ne on niin kuin valmiina siellä tilillä, eli ei mulla ole niin mikään pakko niitä nostaa, vaikka ensi vuonna jos tulee mätkyjä seuraavassa tilissä ja minä en ole mitään nostanut sieltä, niin ne veijetään tuosta verotililtä pois ne rahat, että ei tarvi niin kuin alkaa sen kummemmin maksamaan enää erikseen niitä. Tässä on nyt 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, niin on 9 joo tietenkin. Niin. Ei ole vielä kertaakaan tarvinnut maksaa takaisinpäin. On niin paljon ollut lussan puolella, että tämmöistä rattaa kun menee, niin ja kun pitää veroprosentin korkea. Mulla on 30. Mitähän se on? Olikohan ne 33,5 kun se on? Täällä se on niinku tietty tulohaitari vaan ja sille on prosentti sitten. Sille on se prosentti, niin se johtajalle sanoo silloin, että pidätät sen verran varmasti sitä, että ei tarvi alkaa maksaa, mutta johtaja pystyy sen päättämään, että millä prosentilla menee vero. Tästä ei ole kirjoitettu mihinkään veroon. Eihän tällä niin verokorttiahan täällä ei ole olemassaankaan. Siis fyysistä paperista verokorttia. Eli minä pystyn vain kelle vain tekemään töitä ja mitään muuta kuin henkilönumero sanoo vain, niin sen mukaan sitten juoksee verotus. Eli sosiaaliturvatunnuksen. Se riittää. Ei tarvi verokortteja kuljetella. Se määräytyy sen vero sitten sitä mukaan, mitä tulee tuloa. Pystyy käydä seuraamassa siltä verotililtä, kun menee vain. Paljonko on ollut tulot tähän päivään mennessä tai siihen päivään mennessä, kun kävi kahtomassa. Koneen miehet lähtee duuniin.
No joo, oh. Eipä se onnistunut se koenippukoivujen ajaminen tuota. Oli kerennyt joku ajia jo pois. Joku oli kerennyt ajia pois. Niin tullaanpa tähän Jaason vielä. Tolopat tuolla takaa laijassa kerran. Tässä on. Valtatien varressa lanssin saa pituuta. Tästä ottaa näitä kapuloita. Oi. Jos tämä lähtee tästä talumaiden. Pikkusen on turhan lyhyeksi jätetty tämä murskepinta tästä, se tuo kärry menee tuonne kunttaan, vaan jospa se siitä lähti. Jos ei lähde, niin porukkaa vähemmäksi. Eihän se sen kummempaa. En tohtinut ihan peruuttaa tuonne perille asti. Oli niin tuota turpeinen tuo laita tuosta ja ohuesti tuota louhetta. Niin. Lastataan vähän urkkimalla tuosta. Oi. Katsotaanpa nyt asetukset kerralla kuntoon tänne. Tänne on niinkö pitääkin. No. Täällähän on. No niin, oli semmonen tuuri, että tulevat hakemaan just tuo ajokon. Näpä kysähäs. No niin, sä menisin unohtua tuo kamera laittaa. Joo, ei se sano, että hän tulee tuota ajamaan. Ajaamatta ihan hyvä, että otatkin tästä tähän Sapi lisää tilaa. No harvennus tuossa ja jonkun matkaa on ajomatkaa, niin tällä menee aikaa ennen kuin on kuorma päällä. Näitä ei tuota kanssa hirveästi tarvitse tuota asetella. Oh, mitä tästä on 30-40 kilometriä ajomatka. Joo, minä näin yhtä lanssia, kävin jo kahtomassa tuossa sen läpi ajotiellä tuossa se lanssi, että minä olisin lyhyt parille kymmenelle kilometrille ajanut tuon puita, vaan se oli tämä meidän lastariparukka oli kerennyt sinne näkkyy mennä. Vaan piti kääntyä takaisin. No. Tuolla takaisin pinna. Takaisin pinna.
taisi olla tuu, nää vähän kauan. Nuu. Ei nää ihan tuosta kun nostaa tuolla pie yli. Nää on vähän ylemmästä kamera. Tämä porukka se tekee semmoset pinot, että tuota, siinä ei tarvitse tuota, no näkeehän koivuihin miten on pinossa. Tässä on pari koneporukkaa on että jotka tekee tämmösen jäljen. Niitä ei tarvitse tuota isommin kovaa. Kouraan puristelee ne, että ne on tuolle suorassa, niin ei tarvitse nostaa kyyn. Mikä se ääni on? Eikö se rautalangan ääni kuulu? Oliko tässä jossain puissa kiinni rautalanga? Ei kun se pärrää tuo suojapelti. Samanlainen saatana ääni kuulu, niin jos rautalanka luistanut kouran läpi semmonen terävä narina. Aa, siinä menee multa aivan menkkä. Saavat etelän tehtaalla, niin katsoa tuossa minkälaista se on täällä. Täällä on tuo maaperä. No. Nyt sillä on semmonen oksa kyllä, miten se saa sujuutettu tuota pyssyy tuolla oppiin. Oli niin sitkaan näköinen, että tuota ei halua lähteä käsin vääntelemään. Kuivia ne ainakin. Tämä ei ole milloin. Tämä on viime viikolla ajettu pinnalla. Äkkiä häviää tuota koste. Se on tuossa päätiellä, ei vaikka kuinka paljon noita puita vaan saa täydä. Työvuorolaisilla aija sitä. Ois siinä on varmana, ei siinä nyt on mennyt, vaikka nupi on tehnyt yhtään autoa vielä ohi, mutta tuota, sitten tiedätkö se menet kuormaa tekemään, niin jonossa on puuautoja tuossa. Tuolta mitkä tulee niinkö jokivarresta puukuormat Suomen puolelta, niin ne kaikki tulee tämän kautta.
sitten niin tuota meidän perältä mitä tulee aatoja, niin ne kaikki ajaa tästä. Tämä on niin se Kaaliksen tie. Mahtaa sattua niin huonoja puita nyt, että ei onnistu laittaa tuon sattumisella. Takatyviin siinä tuohon aseteltu. Noin ja tuo vielä tuosta pihtiotteilla. Ei tottunut pihtiotteen. Sen verranhan se hipasi tuohon puuhun, että se kolloon pyörähti tuolta tuo yksi. Minä siihen sain ihan ykköskourallisilla kolon mukaan tehtyä. Olkoon sillä se painuu puomisen. Noin. Saapi olla. Saapi olla. Mistä me tuohon saadaan pohjallisiin? Mä sammutan tuon. Wifi-verkoston nytten pois tuosta. Eipähän ainakaan tuosta lämpöongelmaa sen takia. Muistin ainakin olevan tunti 20 jälkeen. Nyt se tippu tuonne tuo puu. Oho. Meillä on semmonen se on normaalin puuajon aikaan, kun on taas hönkä päällä, niin se on päivän vuoro yleensä ajaa tuolla ylhäällä, kun on sahat on auki päivässä aikaan, niin päivän vuoro ajaa sieltä ja tuurin vaihtokuorman kun ottavat ja iltavuoro lähtee, niin ne tulee tänne alas sitten nosturien kanssa. Ja sitten yövuoro ajaa tällä alhaalla näitä lyhyen matkan puita ja taas seuraavana päivänä sama rulijan. Ja sitten yksi jotka ajaa, niin nehän on niin tavallaan joka toinen päivä täällä ajamassa. Niin esimerkiksi minä ehkä paljon yksi ajan tässä tällä autolla, niin minä olen ajanut niin tuu ajamaankin. Niin. Tää menee taas se rytmi eri illalla, että kun maanantaina lähtee ajamaan tuonne ylös, ajaa sen maanantaa päivällä ylhäällä ja sieltä ottaa rantakuormaa sitten, niin minähän tiistaa aamuna käyn purkamassa tuonne tehtaalle ja sitten tuun tähän alas ajamaan se niin kuin tiistaa päivän ja tyhjänä kotiin ja keskiviikkona sitten taas ylös ajamaan ja taas torstaina sama homma kuin tiistaina. Mutta nuo, jotka ajaa kahdella vuorolla, niillä menee sitten samalla rytmillä koko viikko oikeastaan, jos ei mitään poikkeuksia tule. No, siellähän roikkuu oksi.
Nämä on semmoisia puita, että ne saattaa mennä tuolta nipupohjastakin läpi, vaikka siellä on minkälainen kerros. Tätä pätkiä on tuolla kourallisten sisässä, pitää käydä melkein kahtomassa tuolta. Tehdään se tuon kanssa käypikö se roikkuu, tuosta otetaanpa sekin matkaan. No. Tuoko ei halua lähteä tuosta? Annetaan tuonne kourallisen alle. No nyt sillä on eri puuroa. Satamapuita ajetaan tuon tehtaan satamaan niitä ja taas sitten joskus niin laivaan lastaavat lähtevät minne ne menee, missä ne teidän tehtaalla nyt tarvii koivuja sitten. Tällä mehtävirmalla niin sillä ei ole täällä pohjoisessa kuin tämä yksi tehas ja se käyttää vain tuota havupuuta. On se ennen käyttänyt koivua, mutta tuota on lopettanut sen. Nyt ei ole Kemmin kauppoja, niin ei mene Kemminkään. Nämä meni aikaisemmin Kemmiin ajettiin nämä puut. Nyt ne on laivapuita. Täällä joutuu tekemään tuota mehtahaaran näille puille, kun se tuota ottaa piston tekemään, niin ajavat tähän sorraakin tässä. Olisiko kuukausi taaksepäin ollut? Siinä on sähkölinja tuossa. Justiinsa tuossa tienlajissa, mihin pinot pitäisi tehdä, niin ne ei siihen tuota tee pinoja. Varmaankaan, en ainakaan usko. Tähän nousee vaikka minkä näköistä vimpaa pystyy. No. Onnistuisiko ne siihen aukasta? Pysyykö ne loppien sisäpuolella? Pysyy ennen. Tää tuonne laittaa katella semmonen kunnon tyveys. Saadaan tuota semmonen
sen näköinen nippu tällä ilikkeen Esson parin ohi aihe. Eivät kato, että vaijalla liikkuu. Kummin päin, pitääkö ne lyö välillä? Hyvä tuo kuorallinen nuut. Mahtaa mennä aika. Oho. Joku lahopätkä siinä osiossa. Sehän saatana töröttää. Kyllä vähän kirjoiltu on liikkaa, kun... Mutta pitää tällä kaupallistamissivulla aina niin naputella, että siis minkälaista kirjoilta se sisältää. Minä aina vaan laittanut, että ei mitään edellä mainitusta. Mainitusta, että kuinka pitkään ne kahtoo läpi sormia. Jäädyttävät tiliin, niin se loppuu siihen videoiden teosta. Omilla tunnuksilla niin kaupallista kanavaa tekemään, kun se pitää kaiken maailman henkilötietoja laittaa sun muita. Niin se loppuu, kun se ei. Sekä oli noin hilikulla tuo laita tuolla tässä. Ei kestänyt olla. Saasinko minä sen tuolta otettu? Pikkuinen väli siinä on. Onhan siellä kaksi puuta. Käännetään mä tuon, että se kääntää nuo puut tuonne poispäin kärrystä. Joo, no kyllä siinä mahtaa olla tyhjiä niitä alakkaita. No niin, tieten, niin se oli kettikisaa. No, eikö se nyt sen? Minne se tarttu se ketti? Toinen kettingi on just sattuna, missä se on. Tuossa käännetään tämä toisinpäin. Saahan tulla pikkuleuvolla koukattua tuota kyyttiä. Eihän se mennyt niinkö piti. Niinpä tieten. Minä sen verran luota itteen, että siellä on pohjat niinkö pitteekin. Kuunnellaan mitä tapahtuu. Ei sillä kyllä pitäisi. Ajotunko ajokoneen pois tuota takkaa, kun se pitää kahtoa. Minä tosi juuri voi onnistua työntää nippu taakse, että se ei ota kiinni.
Haluaako ne tippua vai mitä ne haluaa tehdä? Katsotaan vaan tuon tuosta pois vielä. Vieläkö sillä roukku? No roukkuhan sillä piilossa tietenkin yksi. Pohjalliset, ei jää sitä normaalia laveria tuu. Alat urkkimaan tuota kauempaa, niin sitten se jääpi tuohon nokaalle se. Nokaalle se laveri. Tai jaa se toko nellissään, mutta ei. Sen varaan tuota kehtäjiä, että jos se ajaa siihen lissään. Ottaa sen kerrallaan siistiksi, niin kuin se pitää ollakin. No! Onko se vähän tukijalaka? 2,5 senttiä painaa lisää jalakoja alaa. Vissiin sen verran painunut tuota tuohelta reaan. Otetaan tuolta niitä. Ei ne kyllä... Nämä itekseen lähde pyörimään, se on ihan selvä asia. Mikä sillä on haarapuu tieten? Ei, lissää tarttuu vaan kun yrität yhtä ottaa pohja. Jaa, se on tommosen haaran sisässä oli. Kelle mä pitäisin nyt tehdä? Noin ottaa. Loukko kierros. Sehän saa vituu. Noin ja laskee sen tuonne ensin. Noin ja sitten kääntää kooran, niin
No. Kutakunkin suoraan saahan nuo. Ne joutuu vielä ite purkamaan. Eivät aivan tuota lähde miten sattuu kyytistä, että kun kourallisen otat, niin puoli nippua on matkaan lähes. No. No saatanan pätkä. Nämä ne vituttaa saatanan laitoksen. Ei, kun taas nousee matkassa. Missä se tuossa haseltuu pätkä? Pätkä kun ei pätkä, kun poikittaa mikäkään. Toisella puolella kun oli vielä. Katsotaanpa sitä pohjallista. Jos se sattuu, että sille ei olekaan koivua, niin eipä hän jää. Jää tuohon makkaan. Havuja se näkyy tuolta nyt kerran vaan ainakin. On sillä tuossa havupinon pohja tuossa auton keulan kohdalla. Eipä liiata, pari kolme kouraa, niin kaapikeleivät. Mistä ne saatais sillä nätisti? Hattu pois päästä. Lakki pois. Käännetään mä nuin, että jos sillä roikkuu joku, niin ei kärry ainakaan lentää. Oi. Ei kerennyt ottaa kiinni. Tämä meni niin kauan, että yltääkö sitä ottamatta. Ottaako se? Huomi tuohon talovan nokkaan.
Tää tuon keskelle vielä muutama pötikki. Siin. Saavi luvan kelevaa. Tää ainakin muulle se kelee. Tänne muuten on tuo luokaton hitsisauma pitää. Oohan se pitää. Siinä on yksi tuolla. Veräjä kiinni. Oh. Sepä oli siinä. Poika on tulossa takaisin siltä sillä robuurilla. Sitten seuraavaksi tarkistamme tuota, kuin valtavasti sillä teröttää vimpoja tuolla sivussa. Ei paha. Ei paha, semmosia, että saavi kettingillä tuot kiilat tuonne kyytti. Sehän riittää. Sehän riittää, takimainen kettingi ei oo oikein mitään kaasella. Saatana, kun täällä on näitä kiveen murkuloita. On mennyt väärälle puolelle. Vierälle puolelle. Ja tuo roskin läppä se otti kiinni tuonne ees. Ei se lähtenyt. Vaikka teli ilmassa perutin tuonne. Niin on mennään se teli ilmassa, kun se on ylhäällä tuo persi. Vasta kun teli lasket alas, niin... Ja niin, ja sitten tuonne kenttään. Hyvin saas hyviä tuohia täällä nyt, joka tarvii. Hyvin lähtee irti tähän akkavuun. Ja se tää jaa se tippu tämä oksa. Kokkeilemaan. Lähteekö se taluun?
taitaa mulla ottaa tuo... Ei, kärry. Ei oo kärry, kun 36,5 tonni tässä asennossa. Sehän saattaa olla mitään vaan. Nyt käsi ja mulle ollut perkele lukot päälle kaikki. Tää kyllä vähän niinkö herkutella. Herkutella, että jos se... Siitä! Ei ollut tiukkakaan paikka. Ei ollut tiukkakaan. Lähti ku mummo metrisestä lumihankista. Ei tuu ja ei tuu ja ei tuu. Sitten sitä mennään varmaan ovi liikut pois. Oho, tuliko se vähän koukattua liian loivasti? Ui sootana, sehän menne. Vähän tehty tuota... Ouvosti tuo risteessä. Se on niinku aavistuksen verran niinku väärään suuntaan tähän tiehen nähden. En tiedä miksi se on tehty. Jos tuosta puita ajetaan, niin lähdetään... No sen voi sanoa, että 100% tänne päin aina. Leveä on kuin piru, mutta sitten toisella puolen tietä vielä pino tuossa, niin ei pysty keulalla koukkaamaan älyttömiä siihen. Eikä sitä kehtoa tietenkään asfaltilla niin tuota, muutenkaan niin kovin tiukkaan käännellä. Kerran tilaa on tosi jotenkuten soppi tulee, mutta tyhjästä akseleita väännettä, jos ei ole pakko. On se valtava pölähkä tämmöisillä koivuilla, eri tähän aikaan vuodesta. Siellä jos kahtojina sattuu olemaan semmosia, jotka ei aja puuautoa, niin tota... Jos näkee, että puuauto lähtee asfalttitielle ajamaan etupuolelle, niin elikkä ainakaan ihan heti hyökätkö periseeseen kiinni, sieltä lentää parkkia ja vaikka mitä oksan pätkiä. Ui sootan. Peikistää. On se hyvä, että tähän tulee uusi asfaltti. Kyllä tämä syöpi miestä rotan lailla tämä kauheat laita painaamassa tässä tiessä. Tuolla on varmaan ristilukkokin pois jo päällä. Semmosta se on vallassikin sääkeliin.